nyt päästä niin kuin tosta. Ollaan nyt lentokentällä lähdössä Amsterdamiin ja ensimmäinen haasteemme on selvitä kentältä sitten sinne meidän majapaikkaan, joka on Airbnbin kautta. Ja meillä ei ole hirveästi tietoa vielä, missä se on, mutta me selvitään. Kyllä me selvitään. Saavuttiin tänne meidän majoittajan kämppään. Todella kivan näköistä. Aivan ihaistuttavaa. Very nice. No niin, me saatiin pyörät. Yes. Ja Tää on vähän vaarallisempi kapistus, kun tää tekee tällaista. ja Mutta koitetaan pärjää. päivä on aivan ihana, aurinkoinen, lämmin. Päivän ylin ennustettu on 25 astetta. Yes. Ja nyt me lähdetään tuonne keskustan suuntaan pyöräilemään ja sitten festareille. Jee! Jee, tää on niin kuuma. Niin on. Ihanaa. En valita. Ollaan pyöräilty lähes keskustaan asti nytten ja käytiin hakemassa hieman punaviintä. Ehkä joskus päästään festareille asti. Hei! Nyt ollaan rautatieasemalla. Näkyy tuossa oikealla. Ja menemme kohta bussiin, jolla menemme festareille. Oltiin tosiaan siellä rautatieasemalla ja sitten Sara huomasi, että se meidän bussi ei lähdekään sieltä laisinkaan. Niin. Joten katsomme karttaa ja totesimme, että no niin, sinnehän on noin 5 kilometriä reilut, joten sitten Toisella puolella kaupunkia. Jotenka. otimme pyörät ja lähdimme vaan polkemaan. Ja nyt asetuttiin. Olemme lähes perillä nyt. Auringon säteet. Tähän tuli. Ihanaa. I'm bleeding. I'm bleeding. Bleeding. Ei, se on vaan pukkua. Anna, miksi olet niin huvittava oikeesti? Mulla on vaan tuu vedet silmissä, kun mä olen sun seurassa. Anteeksi, minä olen täydelläni. Oi! No niin, kohta aletaan saapumaan Dynamit-festareille. Ihanaa. Luonnon kauneutta, vihreää, metsää. Hauskoja tyyppejä tulee vastaan. Ja meillä on hoppu. Viidakko. Mitään esteitä. Että meidän matkamme ei ole. Haha! Nyt tulee vähän peltoakin näkyviin. Tää on kyllä Chicachilli. Katsokaa kuinka kaunista! Wow. Ja siellähän on rypsipellon keskellä. Beautiful. Ollaan kyllä pitkä matka kuljettu. Kolme ja puoli tuntia. Mut siis tää on vaan niin upeeta. Luonto vaan on. Johanna! Hello! Hello, mä kuulen sellaista jytää, että mä uskon, että mä ollaan kohta perillä. Mahtavaa! Vihdoinkin. Ollaan poljettu tyyliin 10 tuntia tänne. No, melkein. 3,5 aika hyvä. Mutta
Kohta saavutaan. Yes. Kello on 10:15. Meillä on iloinen päivä festareilla. Aivan upeaa! Oli ihan mielettömät festarit. Nyt pyöräillään tästä kotia kohti. 6,5 kilsaa edessä. Nyt on lauantai-aamu ja ei ole oikeastaan darraakaan yhtään. Herättiin ennen tuota henkilöä, joka täällä asuu oikeasti, se mies, niin herättiin ennen kuin hän heräsi ja syötiin hänen viimeiset leipänsä aamulla 9 ja sitten... Ja banaanit. Ja banaanit, jotka olivat melkein mätiä. Mutta nyt lähdemme tuonne keskustaan tai sinne suuntaan ja käydään sitten vaatekaupassa ja sellaista hauskaa ja syömässä tietenkin. Ja lämpöä nyt 28 astetta. Joten Bliss. bliss. No niin, nyt tultiin syömään vähän nuudelia. Maistuu aivan älyttömän hyvältä. Kyllä, että Tää ei näytä kivalta. Täällä on aika paljon roskaa täällä vedessä. Muuten kyllä on. tää on ihan täynnä ihmisiä. Me saatiin uusi kaveri. Hän on aivan rakastunut Johannaan. Hän on niin ihana. Kuuletteko kuinka hän rakastaa? Voi että. Hän on niin kaunis. Pehmeä. Ihana. Nyt on kyllä rakkautta kerrakseen. Wow. Nämä on jotkut thaimalaiset hodarit. Lähtöpäivän tunnelmia. Syödään salaattia tällaisen messukeskuksen pihalla. Tuolla päin on oli meidän majoituksemme. Oli. Enää. Me kodittomia. Nyt me syödään vaan salaattia ja juodaan minipunkkua. Me ollaan nyt lähdössä